Ciao! Mä teen tänään teille snadin maiden, missä mä oon mennä tai no meillä on pläänin tänään mennä tonne Lohjan mökille. Ja siellä meillä on projekti, niin me rakennetaan semmoista terassia, niin meidän pitää kantaa tosi paljon lautoja alas. Niin mä otan teidät sinne messiin ja Fantaan liittyen. Eli meillä on tullut tosi iso meet and greet siellä Helsingissä. Se on semmonen Fanta My Twist Day of Fun -tapahtuma. Ja siellä on tosi paljon kaikkea. Siis oikeasti, kun mä nyt sanon, niin siellä on oikeasti paljon kaikkea. Siellä on joko ihmislinko tai vesi-ilmapallosota. Se selvii tämän videon lopussa, mitä siihen käy ja miten te voitte osallistua siihen. Eli siellä on just meet and greet, siellä on joko se ihmislinko tai vesi-ilmapallosota. Siellä on tosi paljon kaikkea ja mä tiedän, että se tulee olemaan niinku, siis mä niinku aavistan jo sen nytten, että se on tosi aurinkoinen ja lämmin päivä. Niin mä suosittelen joka ikistä teistä siellä näytön takana tulemaan sinne messiin. Mä niinku täysin sydämin suosittelen nyt niinku teille sinne mukaan. Eli ei mitään, lähdetään Lohjalle. Saavuttiin tänne Lohjan mökille. Kuulette sitä? Nimenomaan. Tää on se, mitä mä tuun hakemaan. Niinku mökillä, täällä on hiljaisuutta, täällä on ihanaa rauhaa. Vitsi, vennatkaa vaan, kun päästään tonne alas tonne, missä on järvi. Ja toi iso lautakasa pitäisi tonne roudaa alas. Et katsotaan, miten käy. Se on, kun meillä on tässä nämä portaat tonne mökille, niin mä joka kerta tyyli, kun mä tuun nää ylös, niin mä lasken aina. Aina se on joku 124, 127, 125. Se vaihtelee aina. Mä en tiedä, mikä siinä on. Ja tuossa äsken, kun mä sanoin kuuletteksti, niin se oli hyvä, kun mulla on nää kuulokkeet korvis. Mut joo, ei tullut musiikkia sillä hetkellä. Siellä on ranta ja kaikki, järvi ja kaikki. Oh. Tää on niinku niin mökki kuolla ja voi. Toi lautakasa me roudattiin täältä viime kerralla. Mut toisaalta osa siitä on siirretty jo tonne terassille tonne noin. Jotkut ehkä muistaa, että mä oon kuvannut täällä jo aikaisemminkin yhden videon. Mulle mitään hajoa, mikä se nimi oli. Se on varmaan joku question. En osaa sanoa. Tiedätte mitä tarkoittaa joku question tänään näissä video. Ja sen mä kuvasin tuolta sisältä. Onko hyvä leipää? Kyllä mä tykkään. Mä nautin. Seuraavaksi mun pitää väsää meidän sauna päälle. No katsotaan mitä mä onnistun mun joillain vuosi 2005 partiotaidoilla. Tää on tarpeeksi haastavaa kuvaa. Niinku. Aha. Siitä kato. Ota touchi. Jes, hyvä. Sitten tuot vähän vielä. Ai, mun sormi palaa. Jos tää ei nyt pala, niin mä hyppään järveen. Ja näin, se tää kyllä lähtikin. Oikeesti tossa ehkä vielä palaa vielä vaan noin pahvit, mut ainakin siellä on vähän liekkiä jossain edes. Sitten on takkatulilla, niin me lähdetään töihin. Mun pitää kantaa oikeesti nää kaikki puut sieltä. Tai Makenkaan, ehkä iskikin vähän ottaa äiti, mut aika lailla Makenkaan kannetaan. Nyt mennään. Huhhuh. Pari satsia ollaan käyty jo heittää ja meitsi on aivan jumissa. Ja siinä se pino vaan kasvaa, mutta pakko pitää breikkiä. Sitten yksi meidän perinne on, että me heitetään aina tää katiska melkein ekana tonne. Luvat kuntoon. Ne on kyllä onneksi kunnossa. Käydään sitten illalla katsoa, että onko siellä tullut fisuja. Luvat kuntoon oli ehkä enemmänkin semmonen kommentti mulle, kun mulla on vaimari, mutta missä lihakset? Ja me rakennetaan tähän niinku terassiin ja sitten laudat tulee vähän niinku tähän päälle. Et pystyy kävellä muutenkin kuin tälleen. Vitsi mä venän, että toi terassi valmistuu. Siis kattokaa, kun tästä tulee tommonen järvi heti tuolla takana. Oi, natsaa. Sitä on pakko kuvata. Mä en tiedä, mä kuvan tän tosi usein snappiinkin ihan sama mitä mä juon. Aina. Oi. Siis pelkkä toi ääni, niin tulee jano. Tää on niinku, jos mitä te veikkaatte, jos te ootte treenaa, niin te ootte aina sen jälkeen jotain kylmää vettä, niin mulla on just kun mä tuun tuolta, niin mä otan jotain kylmää limua, niin aivan ihanaa. Sitten takas töihin, ja mä itse asiassa laskin äsken, että meidän pitää vetää noi portaat 70, eikö se oli yli 80 kertaa, ennen kuin me saadaan ne kaikki laudat tähän alas, ja mä vannon, että mä ei ehkä ihan tänään niitä pysty, että mun pitää huomenna tulla uudestaan auttaa porukoita. No, mutta ainakin tossa tulee makea terassi ja sit täällä on oikeesti ihan sikajäs olla kesällä, kun tossa on kaikki just terassit ja tosta pääsee, me vedetään tohon rakennetaan semmonen flengi. Mä en tiedä, ehkä tosta puusta lauta niinku
tohon puuhun ja sit siitä tiedät, että se flengi tonne veteen. Ja sit voi tiedät, että jos sä tuut saunasta ja hyppäät vaan siihen naruun, sä lennät tonne ja sit sä oot ja sitä mä venän ihan sika paljon kesältä kans. Sitten mä en tiedä, kuinka moni teistä pystyy samastumaan, mutta mun mielestä mä dikkaan niin paljon tästä venevaiheesta, kun tässä näkyy tää pohja. Niin tuolla näkyy aina jotain fisu jossain. Ja sit mä kattelen täällä, joskus mä kuvittelen, että mä voisin saada ne, kun mä otan haavinkla. Sit tää on kans yks makee. Täällä on ihan ylivanhaa tämmöstä hämähäkiseittiä. No, tää ei jottekin mielestä taas semmoista superällöä ja mitä kaikkea, mut mä tekin oon ihan silleen, että wow, kui siisti ja tää on jotenkin mulle semmoinen cool. Ja sit täällä on muutenkin tommosia vanhoja lamppuja ja kaikkea. Legendaarista. Meidän mamma tekee siinä kanaa ja siihen ympärille pekoni. Yks mun lemppari kesäruoka. Kivan näkös tällaset. No joo, kyllä sit tulee hyvä. Katsotaan sit kun se on valmis. Siellä on joo, vähän kuuma. Noniin, siellä on sauna ihan lämmin ja täällä on kuumaa. Täytettiin just vedet näihin. Ei ihan näy. Näyttää, että se olisi tyhjä, mutta siinä on vettä kuitenkin. Siinä on grillitulet. Kohta tulee kanat ja kaikki siinä. Me lähdetään Keken kanssa nyt kalastelee. Me ollaan Maken kanssa niin malttamattomia, niin meidän on aina pakko katsoa tää katiska ennen kuin me mennään kalastaa. Mitä jos siellä vaikka olisikin joku iso fisu? No ei oo iso fisu. Se on lehti. Hei cool. Takas. Aivan täydellinen. Hienosti. Meillä on täällä mukaan pari virveliä, liivit, pakki, juotavaa. Lähetäänkö aurinkoon päin? Mennään vaan. Ja kun kierretään tuolta poukamasta. Mä saan kääntyä. Tää näyttää niin ankele, kun missään ei ole lehtiä täällä. Me soudettiin Maken kanssa nyt ehkä... No, tuolla on meidän mökki, näkyy. Alle 5 minuuttia. Siellä on kala. Onpa hurja auki. Se on sulonen. Se on tän uistimen kokoinen. Onpa sulonen. Nyt tulee tommonen pikkunen. Herkkusalattia. Tää on parasta. Tossa on nyt ihan sikan kaloja. Mä hyppään tohon. Kattokaa mitä käy. Boom. Cool. Tää on tämmönen puro. Mä en edes tiennyt, että tää on tämmönen. Mitä ihmettä? Mitä siellä on? Täällä on ihan sikafisui. Hetkinen. Ton verran lautoa me loppupeleissä sit saatiin tohon. On siellä ylhäällä vielä muutama jäljellä. Se, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja ton verran lauto jäi huomen takas. Selvittiin tänne Lohjalle tänäänkin. Eilen oltiin täällä ja... Kato. Tästä lähtee. Hyvä jätkä, hyvä duuni. Olalla on niin paljon parempi. Eilen oli muutama pikkufisu, niin katsotaan mitä tänään on. Se olisi kuin Loch Nessin hirviä, niin mä olisin ylpeä. Se saisi makeille haue. Joo, semmonen sentin kokoinen. Katso. On siellä yksi iso ahve. On se oikeesti ihan. Se on syötävä. Jitty. Noniin. Ollaan taas vedetty muutama rundi tossa. Ei enää paljon jäljellä. Ehkä 6 kierrosta about. En tiedä. Varmaan enemmänkin. Se on hyvä uskotella itselleen. Mitä sitä on jäljellä vielä? Toivottavasti ei oo kauan. On se rankka, on se rankka. No, ainakin on hyvä saa ja kesä ja... En mä tiedä. Kaikki tarpeellinen. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Nyt lähtee meidän vika lautojen kantoreissu ja mä oon niin iloinen tästä ja ylpeä, niin mä aion kuvaa tän videolle. Siinä on kaikki, mitä meillä on jäljellä enää. 4 lautaa! Yes! Hyvä, okei. Viimeistä viedään. Huhhuh! Siinä on nämä laudat. Tää on tommonen lautavlogi, mutta... No,
Ei se mitään. Huhhuh. Kyllä tuli kuuma. Pakko kyllä sanoa, että on tää ihanaa, kun tiedät sä, on kesä. Ja sit just kun tää, että mä pääsen auttaa porukoit tänne mökin kaa, niin sit jossain vaiheessa, kun tää terassi valmistuu, niin kuin jees tänne on tulla kavereitten kanssa just grillaa ja heittelee voltteita jos laiturit ja kaikkea siistii. Oh, on niin ihanaa, että on kesä. Huh. Kiitti kun katsoitte, me nähdään toivottavasti seuraavassa videossa. Moikka! Eli äänestäminen. Se on tosi helppoa ja simppeliä. Mä kerron teille, miten te teette sen. Eli tän mun puheen jälkeen tohon tulee semmonen tosi siisti magea juttu, mistä tulee kaksi eri videoa. Voitte nyt valita ihmislinko tai vesilmapallosota. Saatte, niinku, kun te menette katsoa siitä videoa, niin se on teidän ääni, kun te katsotte sen videon loppuun. Ja tota, luukuttakaa vaikka sitä lemppari-ideaa, minkä te haluatte sinne tapahtumaan, että haluatte, jos jollain on silleen, mä niin haluun vesi-ilmapallosotaa sinne. Niin tota, laittakaa Ripleille se video pyöri, niin tulee enemmän näyttökertoja. Toivottavasti se lemppari, mitä te haluatte sinne, tulee ja tapahtuu ja oikeus käy.